3-vuotiaalta. Ai niin, kuka sanoisi niin? Kaasukaa. Hei! Häätöäänestys on nyt päättynyt ja äänet on laskettu. Yhdentenä toista. Big Brother-talosta häädetään. Voisit hengittää? Joo, mä hengittään. Mä puistan sulle. Joo, huomaan. Mä olin ihan sata varma. Mä olin ihan sata varma. Mä olin ihan sata varma. Moikka. Terve. Katso. Joo. Moikka. Herregud. Sarkot. Tosi. Kyllä on vielä näkemä. Kulta, mä tuon ryyppää sun kanssa huomenna. Mennään takas tonne. Voi tulla vielä. Voi tulla vielä. Kyllä te nyt näette vielä he vaarassa. Nähdään. Totta kai nähdään. Mä ajattelen, että jatkuu vielä, olkaa hiljaa. Mä ajattelen, että jatkuu. Onko tunti mennyt? Paljonko mennyt? Ei mitään. Hei, Stefania, herra jumala, sä tarkoitus on muuhun. Ei heti perään. Ei heti perään. Ei, se on.